Sinä olet tappara. Mukana matkalla, joka kestää läpi elämän. Sukupolvelta toiselle. Se lähtiöiden määrä tuolta puolustuspäästä, se oli kyllä hyytävä. Millaisia pelimiehiä Tapralta viime kauden jälkeen lähti maali. Pelaa keskustaan ja Valtteri Merellä siirtää. Ja Valtteri Merellä siirtää Tapparan avausmaalin. Ja näin ollen, kun 6 minuuttia ja 36 sekuntia on ottelun avauserää pelattu, niin Valtteri Merellä kauden 21. maalillaan on se pistepörssi voittaa, varsinkin jos Tappara voittaa myöskin runkosarjan, niin silloin se oma menestys ei ole millään tavalla joukkueelta pois, ja Anton Levtsi painaa tämän pelin 3-0, ja kyllä nyt tulee sellaista höykytystä Nokia-areenassa, ettei paremmasta väliä. Anton Levtsi, 26 maalia täyteen tällä kaudella, 61. tehopiste. Tämä maalia veli-Matti Savinainen edellisessä ottelussa, siis 2 maalia onnistui tekemään. Tuona pelikieltoisen jälkeen sitten Savinainen, tällä jo on kyllä käsittämätön tykki. Ja veli-Matti Savinainen näyttää, että kun kevät aurinko kajastaa, niin silloin myöskin kajahtaa. Ja veli-Matti Savinainen vie Tapparan 2-0 johtoon. Ja on kyllä kerrassaan hävytön, härski, etten sanoisi jopa laiton läissy. Ja se painuu aivan takaylänurkkaan. Edellisessä pelissä 2 maalia ja nyt katsokaa millä tavalla. Tehokkuuden siirtäminen junioreista, varsinkin kun mennään uusi U16 junioreista koko ajan lähemmäksi liikaa, niin se ei ole helppoa sitten kääntää tuulolla maalin eteen. Ja maaliviivalla pyörii kiekko ja kansa kohahtaa. Ja Anton Levtsi on siellä takatolpilla odottamassa, että josko vain. Siellä on sääntöjen kertaalijana. Tänään se käy siellä maaliviivalla, eikä se kyllä kaukana ole, etteikö sieltä olisi vielä päässyt Anton Levtsi. Tapparalle omia haasteita, vaikka eihän Tapparalla tällä hetkellä mitään hätää ole, se johtaa peliä 3 maalilla. Kinnunen laukoo, kiekko jää matkalle, Volkova, mikä torjunta, tyhjä maali odottaa ja Otto Rauhala pääsee ilmasta sivaltamaan, mutta ei mene maaliin, vaan Konstantin Volkova torjuu. Killinen lähtee polkemaan. Killinen haastaa, mutta erittäin väkevää puolustamista Tapparalta. Tuulolla pistää oven kiinni juuri kun siinä on Killinen kurkkaamassa, että nyt lähdetään tuosta sukeltamaan, niin ovi on jo kiinni. Joona Luoto. Levtsi pelaa vielä siihen keskikaistalle. Maali. Levtsi ottaa vielä sieltä Kinnusen mukana. Kinnunen hakee Levtsiä. Sitten on tyhjä maali, mutta ei mene. Kansa huokaa. Kansa kohahtaa. Kinnunen. Levtsi. Merellä. Maali.